ajatuksista, kun mä noita fysiikkavalmennuksia teen, niin räjähtävyyshän on ilman muuta Tompan ykkösominaisuus. Se, että se on analyyttinen ja fiksu, se on rauhassa, se ei ala sählää. Tänään on keskiviikko ja on painipäivä. Painimestari Heikiön opeilla mennään. Kovan painireen jälkeen on hyvä hiukan verrytellä ja Sampo pänttäjä pitää mulle vähän välineitä, niin saadaan kädet auki ja paikat verrytty. Se oli viime maanantaina 7.10. kun meillä oli painireenit ja reenit meni ihan loistavasti ja oli muutenkin hyvä fiilinki. Rauhalan Jussi, ketä on meikäläisen avustaja ja hyvä ystäväni, oli yrittänyt tavoitella mua puhelimitse. Ja mä olin tietysti reenailin tässä, niin en pystynyt vastaamaan. Ja hän päätti tulla sitten paikan päälle ja siinä reenin jälkeen just sopivasti saapui tänne. Ja ilmoitti hymyssä suin, että oli puhelu tullut ja nyt on niin 99% varmaa, että sopimuspaperit lähetetään tänne allekirjoitettavaksi. Oli kyllä aika huikea fiilis, meinasi silmät kostuu.